tässä juuri kuvissakaan, millä rikas on vierellä ja käyttä raumaa. Sitten olet pieni, täällä prossia, kympiltä, neljä viskari, Oona Kettunen, Anne Rajaniemi. Ja sitten Suomen hyvyyden juoksija Taru Palsa, Salla Laukkanen, Jenni Judin, Katariina Skreddan, Piila Ukkanen, Julia Kekkonen, Lotta Tarvainen, Janette Välttinen, Suvi Selvelius, Maria Lurkorinen Taskinen ja paikallista väliin Laura Karkkonen. Kiitos yleisöä, kiitos tämän takia Kiina Väärästä.
tuohon riitä killisen kuus puolittamiseen. Joo, Pohjanmaan tytöt ja voivat koskinen ja juhlinnassa ja killisen lähtee. Simo Virsalakankola, Isatori, Kalevan teltalla, kohtaa. Annattaa vähän nimittäin, mä pikkusen reikkaan, että Simo on mukava täällä tuolla viimeisen pykkisen jälkeen. Ainahan Simo on mukava. Koskista siinä kilpailutorille tosiaan onnittelevat 6-5-7 vielä viimeisellä tiimisellä. Tuuletu on paras heidän kisasumma. Kisan paras heidän kyllä näin on. Ja sitten hallitaan mestari. Lähtee hallitaan viisestä mestaruutta täällä. Krista Terpo, Moukari Paita. Kapila Rikkarsson jo 200 metriä
Aino Niemeä ja Jannika Raumaa edellä kävi kolmessa tonnissa, se oli 9.21. Ja kun katselen tuota vauhdista, kun saan tasaisen vauhdin taukua, niin Anne-Mari Sannelin Haarakisa 15.39 maassa. Ja Kuulassa numero yksi rinnassa. Se tarkoittaa sitä, että kyseessä on puolustava mestari. Senja Mäki-Törmä, Varpaisjärven vire. Ja yleensä lukoo, Senjan ensimmäinen työ. Ja lähtee, ja menee lähelle 17 viivaa, ottaa kerttipaikkaa. Sektoriviivat kulopaikalla siis 15 ja 17 metrin koulutus. Mäki-Törmä ennätyksellä tänä vuonna kaiken näkyy tilattu pito, 17.53. Rauha oli kuntoutettu. Kyllä, 2 senttiä aivan. Tosiaan Anne-Mari Sannelin, kun se tietää, kalvarin
Parhaat